No mä olen saaristossa syntynyt ja elänyt koko elämäni oikeastaan merellä oleva töissä. Ja joo, meillä on ollut perheessä kalan kasvatus vuodesta 1986 ja aina ollut kalojen kanssa tekemisissä ja vanhemmat jo silloin aloitti ja kalastuksen ohjelta ja olen sitten jatkanut työt kanssa. Kyllähän se niin kuin luonnon seuranta ja sen mukaan eläminen niin vaatii kylläkin, että eri vuoden ajat vaatii erilaisia töitä ja sitä ymmärrystä, niin tietysti kaikkeen tottuu ja siihen onkin se hyvä puoli tässä työssä, että onkin vaihtelua. Meillähän tulee noin 100-grammanen kala, se on 1-vuotias kala, eli se on syntynyt edellisen vuoden syksyllä yleensä. Ensin tietysti mätinä, sitten se on tullut pikkupoikaseksi siellä hautomossa ja sitten sitä on kasvatettu 1 vuosi, kasvatettu tuolla niin kuin poikaslaitoksessa sisämaassa ja sitten se tulee tänne meille. Ja me viedään sitten meidän tuolla sumppupaatilla se merelle ja siellä on altaat laitettu valmiina, ankkuroitu ja verkot laitettu ja sitten tosiaan se sumppupaatista pumpataan se kala sinne ja sitä sitten kesään ruokitaan ja se on noin kiloinen sitten syksyllä. Ja oikeastaan isommaksi meistä haluta kasvattaa, että se sitten hyvin säilyy talven yli. Ja sitten ne kalat tuodaan tänne meidän talvisäilytykseen, tänne satamaan. Seuraavana keväänä niin sitten ne taas pannaan sumppupaattiin, pumpataan ja viedään isompaa altaaseen kasvamaan. Ja se on sitten 1 kesä ja sitten ne tulee tänne Perkaamoon. Ja sitten ne on noin 3-kiloisia sitten ne kalat. No tietenkin se ensimmäinen, kun mennään ruokkimaan, että syökö se kala hyvin. Ja tietenkin seurataan siinä altaalla sitä, että miten kala ui ja käyttäytyykö se normaalisti, että jos siinä on jotakin sivuttaisuintia, hitaasti kala ui siellä altaan reunalla, niin heti kyllä tietää, että joku sillä on hätänä. Että kirjolohihan on lohikala, että se ei älyttömän korkeita lämpötiloja ei siedä, että 16 astetta on se optimi sille, se on tietysti yksi ja sitten happitilanne, että vaikka olisi lämmin vesi, mutta jos siellä on vähän happea, niin kala kyllä alkaa voimaan huonosti. Ja tietenkin ruoka, sitten hyvä ruoka. Me tarvitaan hyvää rehua sille kalalle. No tietenkin se on taitolaji siis sillä tavalla, että sun pitää tietää se kaikki, että sulla on oikea rehu, oikeaan aikaa, oikea koko. Ja tietenkin sitten riippuen sitä ruokintatyylistä, että mehän tässä ruokitaan siitä katamaraanipaatista, ruokitaan tykillä, niin kyllä sitä pitää seurata koko ajan, että mitä siellä tapahtuu. Joo, eli tässä ruokitaan nyt 4,5 millisillä rehulla tätä 1-vuotiaista kalaa ja äsken ruokittiin 2-vuotiaista kalaa 6 millisillä rehulla. Ensimmäisenä kun herätään, niin katsotaan säätiedotusta. Katsotaan, että minkälainen se keli on ja mitä voidaan tehdä. Että jos on ihan mahdoton keli, niin silloinhan me ei lähetä, me odotetaan niin, että keli tyyntyy. Ja sitten ruvetaan tietysti kuka on vuorossa menemään tuonne ruokkimaan, niin aletaan täyttämään venettä rehulla ja lähdetään sitten ruokkimaan. Mutta kyllähän siis me ollaan niinku tässä ollaan luonnon ja meren armoilla, että se sää on meille aika tärkeä tekijä. Että sitä seurataan koko ajan. Sä viikon oot jo niinku paskakeli, niinku mä tarkoitan niinku sitten niinku oikein niinku veivaa ja semmoittis, että sä kävelet seiniin, niin kyllä se sitten vähän kun pääsee tasaisella maalla, niin sitten se on vähän semmoinen, että vieläkin ottaa tommosia harhaa askel, kun tottunut, että lattia tulee ylös, tulee vasten. Niin. Joo. No jos oikein kovalla tuulella, niin ehkä semmonen 2 metrin alukko täällä voi olla 2,5 metrinen ja näin. Et silloinhan tietysti ei pääse oikein ruokkimaan kunnolla, mutta no kyllähän täällä niinku pohjoisissa, niin täällähän on vähän matalat vedet, niin se tuo niinku vähän erityishaastetta kalustoon ja laivoihin ja näihin. Niin myöskin sitten tämä talvihan aiheuttaa vähän stressiä ja päänvaivaa silloin tällöin, kun ei sitä ei tiedä, koska se tulee. Tietysti täällä pohjoisissa verrattuna etelään, niin täällä se on niinku varma, että se tulee se talvi. Etelässä on aina arpominen, että tuleeko se talvi tai eikö tule tämä vuosi. Meillä on niinku avomerilaitos
Oulun Martinniemessä, jossa tehdään teuraskalaa, ja Kuimaniemen Vatungissa, niin siellä meillä on poikaslaitos sitten. Laitakarin kalahan kasvattaa merikala, tai merellä kasvatetaan kirjolohta ja hyvälaatuista sellaista. No me halutaan olla alan parhaimpia. Ollaan panostettu hyvinkin paljon meidän kalustoon ja myöskin tekniikkaan ja mitä tulee tekoälyihin ja muihin ruokintaohjelmiin ja näin. Niin siihen me ollaan kovasti panostettu ja tehokkuuteen, että halutaan olla tehokkaita ja tehdä hyvää ja terveellistä kalaa. Kalan hyvinvointi tulee hyvästä rehusta, laadukasta rehusta, jolloin me saadaan hyvä kasvu. Sekin myös on ympäristöystävällistä, kun käytetään hyvää rehua ja kala pystyy hyödyntämään sen koko rehun. Biomarillahan on hyvät biologit ja sehän on auttanut meitä paljon, että me voidaan yhdessä analysoida rehutuloksia ja kasvatustuloksia ja näin, miten kala on kasvanut. Ja se on kyllä tärkeä osa tämä meidän yhteistyötä. Tässä on tosi paljon sellaista tietojen vaihtoa puolia ja toisiin ja sitä kautta se helpottaa meitä kehittämään myös sitä rehua ja sitten taas myös heitä tehostamaan heidän sitä tuotantoa. Eli mun mielestä siinä on ehkä just se arvostus ja semmoinen luottamus ja sitä kautta se on hyvin syvällistä se yhteistyö. Et pystytään yhdessä paljon kehittämään näitä asioita ja myös sparraamaan, eli meidän biofarmikaverit pystyy sparraamaan ja käymään sitä dialogia sitten siellä käytännön tasolla täällä verkkoaltailla, että miten sitä ruokintaa voisi vielä optimoida ja sitä seurataan paljon vähän kimpassa. It's a knowledge exchange, so we have a lot of experience within our company in fish farming internationally in many environments. Our role is to support the customers ultimately. We are looking at how they can get the most out of our feed. Ultimately they want to produce a good product for the markets that they're in. So for us we need to make sure they have the right feed for their systems or cages or environmental conditions. We're also helping in the sense of assessing the farms and the environmental conditions to see if that can be improved. If it can be improved, what technology can be utilised to improve this. All of this is in the final aim to get the best feed and ultimately get the best use out of it. The welfare of the fish is very important. They're a sentient organism. We need to try and increase welfare and make sure that is held to a high standard. But without the other attributes of the environmental factors and the correct nutrition, it's not going to match the level that's expected. We don't want to overfeed fish. We don't want to underfeed fish. If we overfeed, we're polluting. If we underfeed, we're starving. I hope that the general consumer gets more education in terms of aquaculture as a general. For us to move forward, I think it would be good for them to understand more about how we farm, the practices we're using. So we are always trying to improve what we're doing. Also we have to realise that the wild populations, we can't keep overfishing and we have to try and reduce that impact. And by reducing the ratio and dependency on wild populations in fish feed, we'll counteract that. Because now we're net producing more fish than we are taking from the oceans. With these guys here, they're always trying to improve what they're doing and they're looking forward to the future and trying to secure their practices, looking at improving what they're doing, looking at getting better use out of the feed as well, which will ultimately bring down FCR, which is food conversion ratio, and then that will also help in terms of the environmental impact and waste. It's always important to move forwards. We can't stay stagnant in this industry. We have to improve our practices, improving our feed, improving the collaboration with others, and working closely with us in Biofarm for knowledge exchange. Monesti ajatellaan, kun sitä
kalaa ruokitaan rehulla, niin se maistuu rehulle. Ja ajatellaan, että se kalan lihan laatu jotenkin on heikohkoa verrattuna, että sulla olisi joku villikala. Itse haluaa vähän oikaista, että siis nykyaikainen rehuhan on hyvin laadukasta, siinä on tosi laadukkaat raaka-aineita, ne raaka-aineet on tosi vastuullisesti vielä sertifioiduista lähteistä hankittu. Ja se on todella sulavaa sille kalalle se rehu, eli se hyödyntää sen tosi tehokkaasti sen energian. Eli toisin sanoen se todella pienellä ympäristökuormalla kuitenkin kasvaa. Ja sitä kautta niin se on tosi laadukas raaka-aine ja vastuullinen raaka-aine. Kala ja kotimainen kala, se on niin kuin arvokasta alkutuotantoa ja me tehdään täällä niin kovasti sen eteen töitä, että suomalaista kalaa syötäisiin enemmän. Ja perusperiaatteena, että kala on älyttömän terveellistä. Varmaan se on niin kuin terveellisintä proteiinia, mitä ihminen voi syödä. Ja niin kuin tänään katsottiin, että jos se näyttää tuollaiselta kirkkaalta se kala ja sen näkee, että se on hyvinvoiva aukaisee sen kalan, siellä on kaikki kunnossa. Ja samahan se on täällä Perkaamossa sitten loppupäässä, että kyllä sitä niin kuin viime vuonna, kun tämä uusi Perkaamo valmistui, niin tuli niin hienoa kalaa tänne ja se oli kyllä ylpeitä hetki, että meillä oli uusi Perkaamo ja tuli niin kuin semmoista 3 kilosta valtavan hienon näköistä kirjolohta, niin kyllä se on hieno tunne, että on onnistuttu. Että